No niin, toista ajopäivää lähetään. Lumisateessa sehän ei kelkkailua haittaa. Vai mitä, Vili? Ei. Vaan parantaa. Niin. Niin, parantaa. Mennään vähän eri mestoille kuin eilen, niin jos löytyis vähän parempia hankia. Joo, mä ostin tänne tunturia ja te oikastaan tässä. Kuviteltiin, että tää on nopeampi reitti, kun tästä menee ihan kuin kelkkareitti, että äkkiäkö mä laitaan tästä enemmän. Eipä täällä paljon 2-30 kovempaa kehtaa ajaa, ei täällä näe yhtään mitään. Onneksi tuli edes yksi oikea navigaattori mukaan, niin näkee missä reitti menee, kun enää näytä mitään nää. Ajetaan sinistä viivaa! On tää kyllä vallatonta. Ei näe mitään. Tuolla on jotain. No niin, nyt alkaa tää reittimerkki näkyä. Helpottaa vähän. Näkee edes jotain mustaa jossain. Sokkonen ajaa jonnekin tonne, mutta näkis yhtään mitään, niin vähän parempi viilis ajella. Kato, tossa on joku raateri. Joo, kun oikein tiedä, että meneekö ylämäkeen vai alamäkeen. Joo, on tää kyllä mielenkiintoista suunnistaa täällä. Onneksi oli noita tommosia kivikasoja laitettu tohon, kun katso tuota Garminista, niin jatkoviiva, niin tää on tällainen kävelyreitti, niin ne on merkänneet noilla kivillä vähän niin näkee silloin tällöin täällä valkoisen keskellä jonkun kiitopisteen, minne koittaa tähätä. Heijala! Jos sieltä vähän risuja ja muuta, niin alkaa pikkasen näkee jo jotain mihin menee. Teeripori. Polarissekkarista ei näytä mitään tänne. Nythän täällä näkee jo, kun ajelee. Joo, lumiikin sen kun paranee. Viime yönä satoi jonkun verran. Ei oo paljon lunta, mutta ainakin kiva aina kun pölisee. Makkaranpaistomaja. Ei oo ketään kotona. Ei, tää on hieno kyllä. Että sulku tuossa. Tää on kyllä ihan hieno asumus. Joo. Kyllähän täällä kelpailee. On helvetti. Komeen näköistä penkkaa täällä on kyllä. Siitä pääse mihinkään. Vitsi kun ois vaan paremmat lumet. Kauhian kovaa.
täysin hallittu. Ampuisko tonne? Voimat loppuu. Ajaa ylös. Täällä olisi tommonen kuru tossa kallioiden väliin. Onneksi se on sen verran vanha ja viisas, ettei tarvitse koittaa. On kyllä makia vetää tosta. Aika isot riskit. Oho. Ei sen tähän pitänyt pomppata. No niin, meikä on kuseessa. No. Ajoin tällaisen näreikköön tänne. Tää nyt on varmaan aika hyvin tässä. Niin, että suomeksi niinku apuja tarvittaa niinku. No aikaa ainakin menee. Mitä helvettiä? Vittu mä oon aina näissä, nyt tulee sahaakaan enää tähän vissiin. Edellytys. Varmaan teidän jälkiä nämä on mitä mä mennä. Pääsitkö jo niitä?
Mä vaihdan vähän suuntaa. Ai saatana, tuli joku... Vittu kun tossa oli vanha jälki, niin ekalla kerralla ajoin, niin ampuu sinne kuussa, sitten paketin taas lähdin ajaa, meni taas saatana sinne kuussa. Joo. Joku nyrkin kokoinen tosi kova asia lenti sun telasta suoraan tuohon olkapäähän. Huhhuh, taas on hengitetty. Muutama minuutti. Taas jaksais 10 metriä ajaa. Miksi mä pysy tässä saakelin kantilla tän koneen kanssa? Kaikki voimat menettää ton kantin. Joutuu repimään. Siinä oli ihan jäät. Ei hemmetti. Kyllä vastustaa. Joo, kyllä taitaa tämän päivän ajot olla tässä. Ei oikein oo. Ei nyt oikein lähe. Se viimeinen tunti on ollut ihan sellaista väkisin taistelua, niin on parempi ehkä lähteä mökille päin. Tästä on kuitenkin matkaa vielä jonkun verran. Joo, ehkä sitä, tai saako satelee lunta, niin kävis vähän tuossa syömässä ja saunomassa ja ottais ehkä oluen, niin huomenna taas sitten uusi päivä, niin jos se irtoisi vähän paremmin.